Momentti, jota olette odottaneet. Kloetta Sprinkle. Moi kaikki, MC Voice Kvisyyn. Tänään me tietysti muistetaan Kloetta Sprinkle Milton Crispy Rain. Tämmönen kuva. Joten tänään me muistellaan tää. Joten avaan tää naprahduksella. Hetki. Noin. Otetaan ensimmäinen pala. Noin. Otetaan maistia. Toi Kloetta Sprinkle on aika hyvä. Se on mintumakuinen ja tietysti rapea. Se oli niin hyvä. Mä antaisin tälle suklaalle 10. Ja toivottavasti, että Kloetta tekee lisää tämmösiä hienoja namia. Kiitos kun katsoitte. Tää oli vähän lyhyt, koska mun tila lähtee kohta puhelimesta pois. Joten moi moi!